Kapteenin ensimmäinen turha raapustus. Puuaika, salainen. Mä kävin just vessassa ja nyt kaikki on taas hyvin. Ja sitten sellainen pikkuasia, että mä sain just komennuksen uudelle ihmealukselle CPP-monottajalle. Siis alus on todella hyvä, mutta miehistössä en kyllä menisi takuuseen. Epäilen, että onko ne edes käynyt mitään kursseja, enkä tarkoita kalastuskurssia. Mutta nyt siinä sitten tehtävänä olisi, että mun pitäisi viedä se testialueelle avaruusaseman 105 lähettyville. Siellä sitten testataan sen aseita, moottoreita, jne. Kaikkea sellaista turhaa. Toivottavasti matkan aikana tapahtuu jotain, eikä mun tarvitse mennä sinne mitään hemmetin testejä suorittaa. Tietokone, lopeta nauhoitus. Oletko nyt aivan varma? Kyllä, olen aivan varma. Ei hätää, kapteeni, homma on hallussa. Hetkinen, tästä ei harmaata intellektiä, on peli, jossa on kuin yksi androidi, ja sekin palvelee CPP-potkustartilla. Olette aivan oikeassa, kapteeni, mutta info oli sen verran hyödyllinen CPP-potkustartilla, että siitä päättiin tehdä kopio. Useiden yritysten jälkeen minä olin tuloksena. Kuitenkaan minä ei pysty samaan kuin info, mutta olen silti teille kaikki älykkäämpi ja voimakkaampi. Jää, rupee nyt vaan vielä johonkin silläkin sitten meinaa. Sun nimikin on varmaan taas joku herra kompuutteri vai? Itse asiassa nimeni on Mr. Final Found, mutta voitte sanoa minun Failiksi. Okei, herra Failiksi. Lähdetään sitten meneen täältä. Aliluutnantti Tumppu, voisitteko ajaa meidät pois telakalta? Niin, kapteeni, hei, mut otettiin tänne akatemiasta ennen kuin mulle opetettiin, että miten ohjataan tän koko se tähtilaiva, että mä en oikeastaan ole pätevä tähän hommaan, kun mä en oikein tiedä mitä tehdä ja silleen Ei selityksiä, vaan anna mennä puolella tuuppausvoimaa. No yritetään. Tumppu perkele. Failiks, vahinkoraportti. Ei vakavempia vaurioita. Anteeksi, kapteeni, mutta yritinhän minä sanoa, että minua ei ole koulutettu tällaisen tähtilaivan ohjaamiseen. No ei se mitään, mutta lasku kyllä tulee postissa ihan varmasti. Voinko yrittää vielä uudelleen? No mikäs siinä, tuskin tämä enää pahemmaksi muuttuu. Aues, sir. Jee, minä tein sen. Jippee. Koska me saavutaan sille testialueelle? Siis mille ihmeen testialueelle? No sille testialueelle, minne meidän piti mennä heti ekana testaan tämän aluksen asejärjestelmiä, moottoreita, jne. Avaruusasema 105 lähettyville. Tuleeko mitään mieleen niinku? Upsis, mä laskin kurssin Blinkonien kotimaailmaan. Voi hemmetin pässi, korjaa kurssia nopeeta. Kapteeni, me ylitimme jo Blinkonin rajan ja saan muistuttaa, että välimme heidän kanssaan eivät ole todellakaan mitkään lämpimät. No tehkää jotain. Ehdotan, että pysäytämme laivan ja heitämme ympäri. No miksei heitä ympäri kieroutumisen aikana? Siinähän säästyisi aikaa ja kaikkea. Tämä prototyyppialus ei välttämättä kestä sitä, joten saattaisimme levitä usean sektorin alueelle. No nyt kun mä rupesin tarkemmin ajattelemaan, niin voitaisiin me pysähtyä eka ja sitten heittää ympäri. Minä pyydän lisälaivoja ja varmuuden vuoksi. Okei, Tumppu, pysäytä laiva ja laske kurssi takaisin Peliton alueille. Selvä on, kapteeni.
Voi helvetti, miksei meidän aina valmiit suojamme olleet valmiina? No siksi, että ne ei ollut päällä. Ai jaa. No nosta ne kimmotilaalle tällä kertaa ja vastaa tulee. Siitä saivat, ei kannata mulle ruveta. Lincolnin haisteluristeilijä poistaa jemmaustaan suoraan takana. No voi fikerialainen kakka. Kimmotilassa me kaatuivat. Mitä teemme? No mulla on ajatus. Jos me lähetetään meidän kaikki kelkat sinne taistelemaan, niin sitten meitä olisi niinku 4 vastaan 1 ja se olisi niinku etua meille. Tiedättekö? Kapteeni, saan muistuttaa kelkkojemme huonosta puolustuskyvyä. Lähetään ne hiton kelkat. Niissähän on vakuutus. Itse asiassa ei ole, koska tuli lopussa vähän budjettileikkauksia. No lähetään ne kelkat silti. Ja sen jälkeen tumppu. Maksimituuppausvoima. Selvä on, kapteeni. Kyllä on levotomainen kapteeni. Tuhotkaa kelkat! Selvä on, kapteeni. Emme kestä enää kauaa, mitä me teemme? Älä nyt panikoi, Failix. Eihän me voida tuhoutua, kun me ollaan pääosassa. Entä jos tähän sarjaan ei suunniteltu jatkoa, kun ensimmäinen osa on vähän tämmönen kuin tää on? No mutta mehän ollaan jo aika legendoja, kun tuottiin se haaskis. Sellaiset vanhat romu nyt tuhoaa kuka vaan, mutta jos me ei nyt pistä kunnon souta, niin voi olla, että me tuhoudutaan. No onko niitä lisävoimia? Niistäkään ei ole vielä tietoa. No siinä tapauksessa tulta kaikilla etutuikuttimilla. Ilmeisesti äskeinen tulitus riitti, nimittäin apujoukot saapuvat pian. Sittenhän kaikki on hyvin vai? Ei nyt sentään. Äskeisestä osumasta asejärjestelmämme joikkariin. Taitaa olla paskempi juttu vai? Kyllä, herra kapteeni. Lincolnit ampuivat valopallolla toisen kieroutumismoottorin irti, ja he haluavat keskustella nyt antautumisestamme. Mutta hetkinen, eihän me olla antautumassa. Ohjatkaa se päätelkkariin. Nyt olette yhtä avuttomia kuin ligerialainen koirasammakko autiomaassa ilman suolapurkkia. Siis mitä helvettiä te oikein puhutte? Maanaski ei tajunnut. Katkaise Failiksi yhteys, eihän noitten kanssa voi puhua ilman sammakoita ja suolapurkkeja. Selvä on, sir, mutta se oli vain vertauskuva. Ligerialainen koirasammakko kun ei... Joo, et sä nyt mitään biologian tuntia tarvita. Kapteeni, Lincolnit siirtyvät tulitusasemaan ja me emme kestä enää yhtään osumaa. Mutta eihän tämä näin voi päättyä. Kapteenin kaikille kansille, jättäkää laiva. Kapteeni ja sen tavarat ensin. Kapteeni, eikö se normaalisti ole, että niin kuin lapset ja naiset ensin? No niin, tietysti se on sellaista elokuvahömpötystä vaan, että niinku... Anna nyt se evakuointihälytys vaan. Se hälytysääni on poistettu tästä aluksesta turvallisuussyistä. Siis täysinkö mä en oikein, että evakuointihälytys on poistettu niinku turvallisuussyistä? Siitä kyllä yritettiin laittaa tämän alukseen, mutta sieltä sama joutui CPV-potkustartilla. Ai jaa, no siirrän mut sitten johonkin sukkulaan. Mä lähden yksin sitten menee, jos ei muut kerran tuu. Hetkinen, 2 P-liiton alussa tulossa tänne päin. CPP-jätemyllä ja CPP-myyrä. Kapteeni Jortikka CPP-jätemyyltä kutsuu monottajaa. Tarvitsetteko apua? Ei me mitään tarvita, täällä on niinku kaikki okei. En nyt sanoisi niinkään. Toinen kieroutumismoottori on irti ja toista vuotaa antimateriakaasuja. Konehuoneella on kieroutumissydämessä halkeamaan ja sieltä vuotaa vaarallisia kaasuja konehuoneeseen. Etulampussa meni polttimo. Elossapitojärjestelmä toimii 34% teholla. Kannet 5-9 ovat pimeinä. Ja lisäksi kahvinkeittimistä tulee vain teetä. Mitä helvettiä, pelkkää teetä. Eihän me näin voida jatkaa. Jortikka, lähettäkääs meille toimiva kahvinkeiti. Lähetämme sen pian. Jortikka ulos. Kapteeni, petissä 106 asuva britti sanoo, että jos se kahvinkeiti, jossa tulee teetä vaihdetaan pois, niin se pistää kapinan pystyyn täällä. Ai jaa. No sano silleen, että se saa potkut ja sitten se saa viedä sen viallisen kahvinkeittiön mukanaansa. Selvä on, herra kapteeni. Nyt kun galaksi on jälleen turvattu ja kaikki on hyvin, niin me voidaan varmaan mennä tällä kertaa sinne testialueelle, vai mitä, Tumppu? Ehdottaisin kuitenkin avaruusasema 13. Voi olla, että ne pääse pitemmälle, jos sinnekään. No okei, tän kerran. Tumppu, aseta kurssi. Tai kun hetkinen. Failiksi aseta sää. Olikohan tää alus muuten vakuutettu? Ai kyllä niitten budjettileikkausten jälkeen.
Vihdoinkin kunnon kahvia. Mutta missä on mun Durahel-paristot?